Eikä näyttää baanan suuntimaa vielä. Ei se tarvikaan, ihan vaan kohti pappipaluja alkuun. Ei kannata välittää vielä siitä baanan suunnasta. Periaatteessa tämä kone menee aika poikittaankin tuohon kynnykselle, että sun pitää vaan potkaista se suoraan sit siinä loppuvaiheessa. Se vaatii vähän semmoista opettelua sen homman. Mutta tämä tekee tästä mielenkiintoista. 2 punaista, 2 valkoista, silloin sulla on liukuuma oikein. Vielä kun erottaa sut suurin piirtein, niitä on samaa no nyt on aika hyvä. Näyttää aika hyvältä toi homma. Riittääkö 20 laittaa tuohon lähestymiseen tai tuohon? Ei kun sun pitäisi periaatteessa nyt olla jo lähestymistä tai laskeutumista varten oikeat laipat. Eli 30. Lapsturdy. Tai sitten 40 jompikumpi. Lähtee porilaisten katot mukaan tästä. Joo. Joo, tää tulee melkein täältä kaupunkipäältä, täältä Vähärauman puolelta. Ylöspäin. Tossa mä pikkupoikana, kun mun kummitin asukas Vähäraumalla, mä kattelin,